pikkasen etuajassa, mitä mä kuulutin, mutta mä katsoin silloin tätä takana olevaa kelloa, joka on muuten nyt 10. Tervetuloa isä- ja oikeuksien hallinta ja avaamiseen juttuja tehtyisikin. Kiitos. Joo, olen Iisa Evart, eli Tekesissä lakimies. Sen lisäksi olen Horisontti 2020-ohjelmassa kansallinen yhteishenkilökohta koskien sopimus- ja juridiikka-asioita. Toi otsikko tähän mun esitykseen on hiukan kryptinen, mutta se mitä mä tänään tuun teille kertomaan tässä, niin on meidän Tekesin rahoitusehdot ja miten niissä otetaan huomioon ja määritellään näitä avoimen tieteen asioita ja sitten Horisontti 2020-ohjelman osalta myöskin, miten siellä suhtaudutaan avoimen tieteen näihin eri aspekteihin. Tässä on tänään puhuttu hyvin paljon kaikenlaisesta, että mihin pyritään, mihin halutaan, mikä on tavoitetila ja minkälaisia työkaluja valmistetaan. Nyt me niinku tavallaan romahdetaan sit jalat takas maahan ja mä kerron tässä nyt sitä, missä tilanteessa me ollaan nyt. Eli mitä meidän rahoittamissa ja Horisontista rahoitetuissa projekteissa vaaditaan nyt tehtäväksi. Niin sillä on hiukan pohjaa. Mä tiedän, että on paljon akatemia-ihmisiä, jotka ei ehkä niin hyvin tunne sitä meidän esimerkiksi Tekesin rahoitusehtoja, niin käydään hiukan niitä läpi. Mut kivana aasinsiltana oli tämä, kun tämä ensimmäinen osio päättyi tähän, missä puhutaan termeistä ja näistä eri englanninkielisiä ja suomenkielisten säännöstö tai termien välistä ongelmista, niin mä löysin tuossa työhuonetta siivotessani tämmöisen kuin avoimen tieteellisen julkaisutoiminnan työryhmän muistio, joka on opetusministeriöstä vuodelta 2005. Ja täällä muun muassa kirjoitellaan tällainen. Tieteellisten tutkimusten tai julkaisujen avoimesta saatavuudesta käytetään nykyään useimmiten englanninkielistä termiä open access. Aiemmin siitä on käytetty myös muun muassa nimitystä Free Online Scholarship. Ja tämä on siis 10 vuotta vanha vain. Eli tämä kehitys kaiken kaikkiaan on ihan huima. Sitten täällä on toinen aika mielenkiintoinen lause, joka kuuluu näin. Kuitenkin vasta World Wide Webin yleistyminen 90-luvun puolivälistä lähtien sai suuret tiedekustantajat todenteolla innostumaan elektronisesta julkaisemisesta. Että kaikki, jotka ovat näiden asioiden kanssa nyt tekemisissä vuonna 2015, niin voivat onnitella itseä, jos ymmärtävät, mitä on louhinta ja kuratointi ja kaikki online-työkalut. Eli kehitys on ollut huimaa ja menee koko ajan niin paljon eteenpäin, että jos tämmöisiä tilaisuuksia on vaikka kerran puolessa vuodessa, niin aina tulee uutta tietoa. Ja toi ATT-hanke on varmaan yksi huima juttu, että se pysyy sitten aallon harjalla tässä kehityksessä. No sitten vielä, kun mä puhun täällä sekä Tekesin, eli tavallaan niin kuin kansallisista asioista ja sitten tästä horisonttiasioista, niin nämä kielikäännösongelmat Englannin ja Suomen välillä, ja nämä aiheuttaa päänvaivaa, erityisesti tämä datasana. Ja siinä mä toisin esiin vielä semmoisen esimerkin, että tämä research data on määritelty komission erään ohjeen alaviitteessä, että se on research data refers to information, in particular facts of numbers collected to be examined and considered and as a basic for reasoning, discussion or calculation. And examples of data include statistics, results of experiments, measurements, observations resulting from fieldwork, survey results, interview recordings and images. Ja komissio ainakin on määritellyt tämän sillä, että se pitäisi olla periaatteessa digitaalisessa muodossa, jotta sitä käsitellään niin kuin tämmöisenä research data, mihin nämä pilotit kohdistuu. Ja Horisontissa on myöskin määritelty tulos. Eli siinä mennään taas vähän niin kuin ristiin tämän data-asian kanssa, koska suomenkielisessä virallisessa käännöksessä horisonttitutkimuksen tulos on tämä on laintasoinen normi, eli tämä on osallistumissääntöjen määritelmistä. Ja täällä lukee näin, tuloksilla toimen aineellisia tai aineettomia tuotoksia, kuten toimessa tuotettavaa dataa, tietämystä tai tietoja, riippumatta niiden muodosta tai luonteesta tai siitä, voidaanko ne suojata, sekä niihin liittyviä oikeuksia, muun muassa teollisissa tekijänoikeuksia. Eli näin laajasti määritellään tulos sitten Horisontissa, että eipä käy katteeksi näitä ihmisiä, jotka näiden kanssa yrittää ohjeistusta
kertoa niin, että tiedettäisiin aina niistä termeistä, että mistä milloinkin puhutaan. Mutta joo, mennään sitten tähän itse mun niinku aiheeseen. Eli ensin mä kerron teille näistä Tekesin rahoitusehdoista. Ja meillähän, koska 83 kun Tekes on perustettu, niin tämä on ollut teknologian kehittämiskeskus. Sitten se on ollut teknologian ja innovaatioiden kehittämiskeskus. Ja nykyään tämä on innovaatioiden rahoituskeskus. Meillä ei ole nämä tekijänoikeudet ja julkaisuasiat ja tieteelliset julkaisut koskaan ollut meidän ehtojen keskiössä, mutta meillä on kumminkin vaadittu aina, että julkisen tutkimuksen hankkeissa nämä tulokset julkaistaan. Tällä hetkellä se lukee siellä, että rahoituksen saajan on levitettävä tuloksia aktiivisesti, syrjimättömästi ja laajasti. Meillä ei ole otettu kantaa erilaiseen tiedon hallinnan tai julkaisupolitiikan sisältöihin. Ne on jätetty tavallaan tutkimusorganisaatioiden omien käytäntöjen ja määräysten varaan, koska niin kuin Ilona sanoi jo tässä aikaisemmin, Tekes ei rahoita sinänsä semmoista tutkimustyötä tai näitä opinnäytetöitä ja väitöskirjoja, vaan se on tutkimusta, joka hyödyttää sitten sitä Tekesin roolia tässä yhteiskunnassa. Ja sen vuoksi tämä on jäänyt vähän semmoisen lapsipuolen asemaan meidän ehdoissa. Meillä ei ole esimerkiksi tulosaineiston hallinnasta tai levittämisestä tällä hetkellä vielä mitään meidän ehdoissa, mutta tämä aineistonhallintasuunnitelma olisi kyllä tavoitteena saada tässä suht lyhyessäkin ajassa mahdollisesti jopa meidän rahoitusehtoihin. Meillähän on monia tällaisia asioita, jotka on suosituksia ja tavoitteita, mutta ne annetaan sitten asiakaskirjeissä, että niitä ei kirjoiteta meidän rahoitusehtoihin. Koska rahoitusehdoissa on yleensä vain sellaiset pakottavat asiat, joita me myöskin sitten jälkikäteen ja projektin aikana niin kuin kontrolloimme. Tekes ei ole siinä mielessä tämä veturi näissä asioissa, mutta me ilman muuta olemme hengessä mukaan ja peesaamme tätä avoimuutta, mikä on tulossa ylipäätään tähän tutkimukseen. Meillä ei ole meidän ehdossa määritelmää siitä, mikä on tulos, eikä meillä ole määritelmää siitä, mikä on tulosaineistoa tai tutkimusaineistoa tai tutkimusdataa. Nämä on asioita, joita mä yritin pohtia ja jopa laittaa meidän johonkin ohjeistukseen, mutta karahdin kivillä aina siinä kohdassa, että meidän ehdot pitäisi käsittää kaikenlainen tutkimus kaikilla tieteen aloilla. Niin sen määritelmän aikaansaaminen meidän ehtoihin vaan oli, siitä olisi tullut niin laaja, että se vaan upposi suohon kerta kaikkiaan. Ja sen takia se periaate on ollut tämä, että me luotamme siihen, että projektit ja organisaatiot, lähinnä tutkimusorganisaatiot, niin heillä on tietynlainen näkemys tietyillä tieteenaloilla siitä, että mitä kussakin tieteenalassa katsotaan sitten olevan niin kuin tutkimusdataa tai tutkimusaineistoa, tulosaineistoa tai tuloksia. Että ne käsitteet on jätetty niin kuin sovittavaksi niiden kesken, jotka projekteja suorittaa. Muuten se tulisi aivan liian jäykkä ja kankea. Eli meidän intressissä tosiaan näistä meidän ehdoissa on, että se hyödyntäminen mahdollistuu tehokkaasti. Ja siihen nimenomaan tämän alkupäivän esityksessä hyvinkin tarkkaan kuuntelin sitä, että mitä työkaluja ollaan tuomassa aktiiviseen käyttöön, jolla näiden aineistojen löytäminen, niiden käyttö, niiden saatavuus ja niiden sitten säilytysiät kasvavat. Eli erittäin mielenkiintoisia asioita. Tämän hyödyntämisen ja suojaamisen osalta, niin meillähän ei ole Tekesin ehdoissa velvollisuutta suojata tuloksia, mikä on usein ymmärretty väärin, mutta meillä on velvollisuus tutkimusorganisaatioilla julkisen tutkimuksen hankkeessa neuvotella suomalaisen elinkeinoelämän kanssa, on se sitten liike-elämää tai kolmatta sektoria, ja jos siinä on ollut rahoittajia hankkeessa mukana, niin heidän kanssaan neuvotella siitä, miten niitä tuloksia voidaan hyödyntää. Ja on se sitten aineisto tullut millä tahansa lisenssillä tausta-aineisto tutkimusorganisaation haltuun,
niin tutkimusorganisaation luovuttaessa sitten tuloksia hyödyntämismielessä eteenpäin jatkotutkimukseen tai kaupalliseen tai muuten elinkeinoelämää ja yhteiskuntaa hyödyttävään käyttöön, niin siellä täytyy organisaatiotasolla olla hyvin tarkkaan selvillä se, että niitä aineistoja saa käyttää siihen tarkoitukseen, mihin se projektisuunnitelma on tehty ja mitä vaikka se projekti on rahoitettu. Tässä on jonkun verran ollut aikaisemmin ainakin puutteita. Tietoisuus on nyt selkeästi lisääntymään päin ollut, että jos otetaan esimerkiksi tausta-aineiston jollain avoimilla lisenssillä olevia asioita, tai jos siellä tausta-aineistossa on vaan aineistoja, missä on yliopistolla mahdollisuus tutkimukselliseen ja koulutukselliseen käyttöön, niin silloinhan ei luonnollisestikaan ole käytettävissä sitten, kun luovutetaan tuloksia tutkimusorganisaatiosta eteenpäin yrityksille. Eli myöskin nämä niin kuin tietojen saatavuudet ja sopimukset, kaikki niiden linkittäminen ja semmoinen hallinta, niin se on tämän tavallaan puhtaan tutkimusdatan hallinnan ohella semmoinen, mikä tekesiä kiinnostaa ja missä meidän rahoitusehdot esittää vaatimuksia tutkimusorganisaatioille. Oikeastaan sen mä voisin tässä kuriositeettina tai oikeastaan selvennyksenä myöskin sanoa, että täällä on paljon puhuttu nyt siitä, että mitä tutkija tekee ja mikä on tutkijan velvollisuus, kun se saa rahoitusta ja maksetaanko tutkijalle niitä kirjoittajamaksuja ja näin poispäin. Tekesin rahoitushan on kaikki projektirahoitusta, joka maksetaan rahoituksen saajalle, joka on aina organisaatio. Eli kaikki ne velvoitteet, mitä Tekesin rahoitusehdosta tulee, niin ne kohtaa nimenomaan organisaatiota. Joten silloin se tarkoittaisi periaatteessa yliopistojen kirjastot ja hallinto ja tutkimuspalvelut, innovaatiopalvelut ja näin edelleen ovat osa sitä, mitä ne ehdot sitten velvoittaa. No sitten, sitten on nämä avoimuus versus salassapitoasiat. Siihenkin vähän sivuttiin jo muutamassa esityksessä tuossa, koska tämä tieteen ja tutkimuksen avoimuus usein ymmärretään varsinkin PK-sektorilla niin, että kaikki on sitten niin avointa, että ei semmoiseen voi mennä mukaan, että kaikki tiedot menetetään ja näin poispäin. Se on semmoinen yleinen niin kuin harhaluulo, kun puhutaan, että tutkimus ja tiede on avointa. No tätähän se ei missään nimessä tarkoita, ja meilläkin meidän rahoitusehdot suojaa ilman muuta sitä, että jos on suojattavia, patentoitavia, hyödynnettäviä tietoja, niin nämä suojaustoimet saa tehdä. Eli projektin aikana pystyvät osapuolet aina sopimaan luottamuksellisuudesta, sopimaan salassapidosta. Ei se tarkoita sitä, että jokainen, että jos tehdään avointa tietettä, että jokainen jäppinen saa kävellä sinne laboratorioon pyytää kaiken. Että se avoin tiede on myöskin hallittua. Siinä on joku strategia takana, miten asioita tehdään. Ja tosiaan ensin se on projektiaika ja sitten on projektin jälkeinen aika. Ja meilläkin ehdot hyväksyvät sen, että tietty kohtuullinen aika, muutamista kuukausista puhutaan, jos tehdään erilaisia patentointitoimia tai muita suojaustoimia, jos tehdään julkaisutoimia, niin sitä saa sitä aikaa käyttää. Tämä vaatii erityisesti projekteissa johtoryhmässä kommunikointia. Eli edelleen palataan siihen, että se tutkija ei sen asian kanssa jää yksin, eikä sitä ei jätetä yksin, eikä hän saa myöskään eristäytyä oman tutkimuksensa kanssa. Vaan tämä on johtoryhmäasia, jossa sitä kommunikoidaan, strategisesti päätetään, että miten tämän tutkimuksen aineistoja, datoja, mittaustuloksia, muita tuloksia, artikkeleita, teknologisia havaintoja, keksintöjä, missä järjestyksessä, millä kanavilla, missä aikataulussa niitä julkaistaan, kunhan ne tulee sitten aktiivisesti levitykseen ja laajaan tietoisuuteen. Mutta se ei ole semmoista mustavalkoista, että kaikki salassa ja kaikki avoinna, vaan se vaatii kyllä niin kuin strategista pohdintaa. Ja sitä varten on johtoryhmä ja sitä varten täytyy olla niitä tukiverkostoja ja näitä työkaluja, että se toteutetaan. Ja tämmöinen aineiston hallintasuunnitelma voi osittain ottaa myöskin siihen kantaa. Meillä on ollut sisäisesti ohjeistusta oikeastaan täällä vaan open sourceista just sen takia, että meillä on niin selkeä historia tässä niin kuin teknologiassa. Ja meillä on hyväksytty open sourcein näiden aineistojen käyttö, kunhan esimerkiksi
tuossa tutkimussuunnitelmassa, projektisuunnitelmassa se on mainittu, että jos tulee yrityksiä mukaan, niin kaikki osapuolet puoleen ja toiseen tietävät, että tässä on nyt tällaisella lisenssillä taustoja käytössä. Joo, eli muutoksia varmasti meidänkin rahoitusehtoihin tulee tämän avoimuuden osalta nimenomaan tähän julkisen tutkimuksen rahoitukseen, mutta tuleeko se kuinka tarkasti sen rahoitusehtoihin vai tuleeko se siihen, että meidän asiakaskirjeiden kautta ohjeistetaan ja meidän prosessit ja hakemuslomakkeet menevät siihen suuntaan, että me kumminkin pidetään asiasta huolta. Sitä kaiket ei ole ihan loppuun asti päätetty, mutta esimerkiksi tämä Tuuli-projektista, kun mainittiin tämä niin ohjelman ohjesuositus, mikä tulisi, niin kyllä semmoisia kannattaa meilläkin seurata ja Soina varmaan onkin näiden asioiden kanssa sitten sinut. Tämä oli Tekes-puoli. Sitten mennään Horisontti 2020-ohjelmaan ja siinähän se on innovoinnin puiteohjelma, joka siis on 7 vuotta nyt voimassa. Edellinen 7-puiteohjelma juuri päättyi 2 vuotta sitten ja tämä pitäisi mun mielestä, kun puhutaan akatemian rahoituksesta ja Tekesin rahoituksesta, niin tätä horisonttirahoitusta ei voi missään nimessä ajatella, että se olisi jokin näköinen sivujuonne, koska sieltä kumminkin tulee tutkimukseen vuosittain yli 100 miljoonaa euroa kotiutuu rahaa. Että juuri tuossa Marja tarkisti, että meillä on 7 puiteohjelmasta tullut Suomeen 877 miljoonaa. Ja siitä 94 on mennyt PK-sektorille, eli se käytännössä nopealla matikalla, että vähän reipas 100 miljoonaa horisontista tulee. Joten silloin nämä horisonttiin liittyvät ohjeistukset ja käytännöt, niin ne on aika usein semmoisia, että esimerkiksi mun mielestä nykyään tämä kehitys, mitä yliopistossa tapahtuu, niin se peesaa aika hyvin sitä, mikä on horisontin määräysten taso tällä hetkellä. Et nehän on hyvin linjassa ja niitä pitääkin kehittää mun mielestä Suomessa, niin että ne pysyy linjassa. Se olisi ikävää, jos meillä tulisi täällä niin kuin kauhean monia erilaisia käytäntöjä, koska ne olisi mun mielestä aika kivasti synkronoitavissa. Horisontti ajaa avoimen tieteen periaatetta vahvasti eteenpäin. Siellä pilotoitiin 7-puiteohjelman puolivälissä jo Open Access, oli silloin täysin vapaaehtoinen. Kokemusten kautta yritettiin horisonttiin saada Open Access-velvoite sekä tieteellisiin julkaisuihin että sitten tähän tutkimusdataan. Mutta osallistumissääntöjen jäsenvaltioiden välisten keskustelujen jälkeen niin se vaatimus tämän tutkimusaineiston avoimesta saatavuudesta lievennettiin ja siitä tehtiin pilotti, koska katsottiin, että ei ole sen enempää henkisiä kuin teknisiä valmiuksia toteuttaa sitä vielä horisontin alusta. Mutta suunta on selvä. Eli nyt ollaan jo siinä tilanteessa, että vertaisarvioidut tieteelliset julkaisut, niitä koskee Open Access. Eli ensin ne tallennetaan ja sitten ne on julkaistava. Julkaisukanavat on vapaaehtoisia, eli ne on valittavissa, niitä ei komissio määrää. Eli siinäkin näiden työkalujen kehityspiste oli semmoinen, että komissiollakaan ei ollut mahdollista sanoa, että tätä väylää mennään tai näitä reittejä mennään. Eli Green Open Access, Code Open Access, institutionaaliset, paikalliset, kansalliset repositorit, kaikki on käytössä, kunhan siinä tallennetaan ja julkaistaan tieteelliset julkaisut. Kaikki muu aineisto, data, kaikki digitaalisessa muodossa oleva tämä research data, niin saa liittyä pilottiin. Ja jos liitytään pilottiin, niin silloin on pakollinen velvoite tehdä data management plan. Eli aineistonhallintasuunnitelma on pakollinen vain niille, jotka ovat mukana tässä Open Research Data Pilotissa. Muille se on vapaaehtoinen, mutta erittäin suositeltava. Viimeisimmien tietojen mukaan noista horisonttiprojekteista noin 25-27% olisi vapaaehtoisesti mennyt mukaan tähän pilottiin. Ja kokemukset on ollut kuulemma hyviä. Tuosta jo puhuttiin, tuosta OpenAIresta täällä. Joo, sitten on yksi semmoinen mielenkiintoinen ohjeistus, kun puhuttiin näistä hybridijulkaisijoista ja näistä kaupallisista julkaisijoista, niin komissio on aika selkeästi tuonut oman näkemyksensä esille, että
He toivoisivat, että tutkijat välttäisivät niitä julkaisijoita ja toimittajia, jotka vaativat oikeuksia artikkeleihin tai kieltävät vapaan pääsyn niihin. Ja se on suositus. Mutta onko se mahdollista, jos tietenkin tutkija haluaa oman artikkelinsa mahdollisimman arvostettuun julkaisuun, jotta saa sitä kansainvälistä krediittiä omalla urallaan. Mutta jos se julkaisija laittaa hyvin niin kuin tavallaan hyvin tiukat rajat sille, että se olisi avoimesti saatavissa, koska Horisontissahan tämä maksuttomuus kaikille avoimesti periaate ei silloin toteutuisi, niin tämä on semmoista sitten niin kuin projekti harkitsee, että mitä tekee. Et siinä on ymmärrettävä myöskin se, että huippututkijat haluavat niihin huippupiireihin. Ja se ei ehkä silloin ole ehkä niin avointa, mutta silloin pitäisi pyrkiä komission näkemyksen mukaan sopimaan siitä, että jonkun tietyn embargoajan jälkeen kuitenkin tämmöinen myöskin avoin julkaisuarkisto olisi mahdollista käyttää. Mutta joka tapauksessa selkeä suunta Horisontissa on tuonne Open Sciencein puoleen. Ihan kaikessa Open Access on yksi osa-alue vaan sitä, mutta ylipäätään siihen, että myöskin tutkimusta tehtäisiin. Open AIRkin on semmoinen niin kuin portaali, jossa jaetaan eri ryhmien välillä ihan sen tutkimuksen kuluessa niitä aineistoja ja tämmöisiä työkaluja rakennetaan. Mutta vaikka tämä avoimuus on niin kuin päivän sana, niin siltikään myöskään horisonttiohjelmassa ei vaadita siihen, että kaikki on kaikki tai ei mitään. Siellä aivan selkeästi sanotaan siinä Open Access-artiklassa, että tulosten ja datan julkaisemisessa ei saa loukata sovittuja salassapito-, turvallisuus- tai henkilötietovelvoitteita. Eli tämäkin on hankala asia. Tässä tutkijat jälleen kerran tarvitsevat sitten ammattilaisten apua, että on erilaisissa ohjelmissa on erilaisia sekä kansallisia että kansainvälisiä rajoitteita, että mitä henkilötietoja, jos datoja lähdetään arkistoimaan jonnekin ja muuta, että millä tavalla nämä anonymisoinnit ja kaikki muut tapahtuu. Joten se ei tarkoita, että kaikki avoimeksi, vaan siinä ihan yhtä lailla projekteissa saadaan luottamuksellisuudesta sopia. Ja sitten on vielä se, että ennen kuin julkaistaan, niin Horisontissa pitää sitten, kun on isoja projekteja usein, niin partnereille ilmoittaa siitä, että mitä ollaan julkaisemassa. Että jälleen puhutaan siitä, että se on avoiminta ja kommunikoinnin täytyy.